Mä näkin tuossa ehkä semmoisen olennaisen pointin, että asiantuntijatyössä se on se kriittisen syy, minkä tekee asiantuntijoille se palkata johonkin hommaan, niin just se kykenee improvisoimaan sen tietyn boksin sisällä. Ei sillä muuten ole mitään niin kuin käyttöä koko ihmisellä käytännössä. Että sitten se voisi niin kuin automatisoida sen prosessin, jos se on aina samanlainen. Ruvetaan avaamaan sitä prosessia ja työprosessia ja että mitä se tapahtuu. Ja sieltähän ne yleensä avautuu sitten ne syyt loppujen lopuksi, että meillä ei ole mitään prosesseja ja asiakkaat keskeyttää työtä ja itse asiassa myyjät keskeyttää työtä. Itse asiassa säkin keskeytät toimitusjohtajana työtä, että pitäisiköhän antaa työrauha. Ja sitten on taas toinen ääripää, että siellä sitten tyypit puuhaa ihan omiaan, että ne ei edes tee välttämättä töitä, vaan ihan kylmästi kilpailijoille hommia, niin kuin, että on pahimpia tapauksia, mitä on tullut vastaan. Morjens. Moi. Se olisi taas taistetolksi aika. Meillä olisi tänään aiheena asiantuntijayrityksen työskentelytapojen kehittäminen näin hyvin yksinkertaisesti. Katsotaan vähän mihin suuntaan se keskustelu lähtee tuosta rönsyilemään. Ennen kuin päästään itse asiaan, niin me voitaisiin pieni esittäytymiskierros tähän vetää ja ehkä semmoinen pieni alustus kanssa, että miten tämä teille on niin kuin tuttu tämä aihe. Mä voin itse vaikka aloittaa. Mun nimi on Aleksis Tulonen, on Taisteella ollut projektipäällikkönä ja delivery-funktion vetäjänä tässä nyt 5 vuotta. Eli on vetänyt projekteja ja sitten samalla kehittämässä meidän työskentelytapoja käytännössä. Ehkä semmoinen alustus tuohon, että minkä takia itse tämä aihe on mulle läheinen, niin mä olin aikaisemmin ennen Taisteelle tuloa oli 5 vuotta, 10 vuotta olin ohjelmistotestauksen parissa ja siellä oli monesti, niin kuin mä koitin kehittää, että miten ohjelmistotestausta tehdään, mutta sitten aina se meni vähän siihen, että no, mutta kun tämä testaaminen on osa tätä isompaa kehitystä ja sitten meidän pitäisi nyt oikeastaan samalla vähän kehittää tätä meidän tapaa tehdä yhteistyötä ja miten me kehitetään näitä tuotteita. Sitten se aina meni siihen, ja sitten mä ajattelin, että no ehkä tässä nyt voisi hakeutua johonkin semmoiseen rooliin, missä pystyy jo lähtökohtaisesti miettimään sitä isoa kuvaa. Ja täällä ollaan edelleen 5 vuotta pyöritty, niin ehkä hiukan tietämystä on tiimoiltaan sitten kasvanut. Mutta otetaan muut paikalla olijat myös, niin otatko sä vaikka Linda seuraavaksi? Moi, mä oon Linda Kokkonen. Mä oon täällä Taisteella projektipäällikkönä ja vedän sekä asiakasprojekteja, mutta myös itse asiassa aika paljon sisäistä kehittämistä ja myös meidän oman työkalun kehittämistä. Ja mun aikaisempi tausta on muuten niin, että olen niin teollisen muotoilun maisteri ja tullut vähän niin kuin fyysisten tuotteiden suunnittelun puolelta tänne softakehitykseen. Ja ensin on ollut yrittäjätaustaa. Mulla on ollut sellainen opetus- ja hyötypelifirma, missä sit enemmän on siirrytty pelillistämisen puolelle ja motivaatio ja muuhun sellaiseen. Ja sitten päädyin mielenkiintoisten kurvien kautta myymään se yrityksen ja olemaan sitten siinä ostajayrityksessä teknologiapäällikkönä ja tehtiin siellä paljon niin kuin henkilöstövuokrauksen ja tämmöisen henkilöstöulkoistuksen sisäisen työkalupaletin kehittämistä. Että paljon on tehnyt erilaista prosessikuvausta ja erinäisiä niin kuin nimenomaan työskentelyn kehittämistapoja sekä yrittäjän näkökulmasta että sitten niin kuin projektipäällikkönä ja työntekijän näkökulmasta. Joo, mä olen Janne Jääskeläinen tai Janne K. Jääskeläinen. Olen entinen IT-alan yrittäjä. Voisi sanoa, että toipuva IT-alan yrittäjä. Ei ole enää omaa firmaa, myin sen myös pois. Se oli ihan hyvä päätös. Ja nykyään olen tietokirjailija ja neuvonantaja yrittäjille ja yrityksille ja enimmäkseen keskityn fiksaamaan tämmöisiä osaamisintensiivisiä asiantuntijayrityksiä, eli niin missä ihmiset on tärkeässä roolissa. Ja nämä aiheet, mistä tänään puhutaan, niin nämä on sellaisia sydäntä lähellä olevia asioita, koska ne on tälle ahnaan kapitalistisessa mielessä ollut sellaisia asioita, mitkä on suoraan vaikuttanut siihen omaan niin kuin yritykseen. Ja sitten siellä huomasin, että oli hirvittävän paljon tämmöistä niin kuin epäsuhtaa siinä, miten mä ymmärsin asian, että miten niin kuin ihmisiä kannattaa esimerkiksi johtaa asiantuntijatyössä ja sitten mitä se käytännössä meni ja siihen liittyen tuli sitten opiteltua liiniä ja siihen liittyviä asioita, mikä sitten näkyy kaikessa, mitä me tehtiin ja sitä kautta on sitten oppinut ja on vienyt niitä oppeja myöskin sitten muihin yrityksiin.
Ja aina nämä ihmisten johtamiseen liittyvät asiat asiantuntijayrityksessä on mielenkiintoisia. Nämä on aina samanlaisia, mutta aina vähän erilaisia. Sulla oli, Linda, yksi hyvä aihe, mistä voitaisiin lähteä liikkeelle, niin heitäksä sen ilmoille, niin katsotaan vähän, mihin suuntaan lähdetään siitä. Joo, eli yleisesti ottaen, kun sanotaan, että se riittää monesti, kun tekee vaikka 80%, että ei tarvitse aina tehdä niin kuin täydellistä. Mutta sitten kuitenkin pitäisi tehdä niin kuin mahdollisimman hyvää laatua, että asiakkaat on tyytyväisiä, niin mitkä on semmoiset niin kuin hyvät keinot, millä lähdetään liikkeelle siitä, että miten, no ensinnäkin vaikka sen 80% eri tavoilla, mutta miten, niin kuin, missä se on se tasapaino? Niin, ja sitten määrittely ainakin mun näkökulmasta vähän se, että tämä on vähän sama kuin lähtee tuntikirjauksista esimerkiksi, jos me lähtee miettimään, että ihmiset kirjaa tuntikirjauksia. Niin mä en välttämättä ole yhtään yritystä, että aina kun menee haastattelemaan asiantuntijoita, että mitä laitetaan tuntikirjauksia ja mitä ei, niin siitäkin pääsee jo siihen, että se 80% kaikille niin siellä päin katsoen on ihan täysin erilaista kuin mitä se niin kuin toiselle ihmiselle on. Se määrittely on tosi tarkkaa ja tosi hankalaa. Että sitten ne joutuu koko ajan vähän hakemaan tasapainoa sen kanssa, että onko se niin kuin, missä kohtaa on liikaa yksityiskohtia ja missä kohtaa on liian yleisellä tasolla, että kaikki menee se alle. Se on vähän niin kuin prosessikehityksessä varmaan teillä on ollut, käsittääkseni ollut vähän samantyyppistä niin kuin tekemistä tällä hetkellä, että mietitään, että mikä on niin kuin se olennainen kohta, mihin keskitytään. Joo. Ja toisaalta mitä nyt itse ajattelee, että mikä on semmoinen helppo, mistä voi edes yrittää lähteä rakentamaan, on niin kuin versiointi. Että hyväksyy vaan, että eka versio nyt on niin kuin, vaikka ajattelisit, että tämä on kuraa, mutta sitten se lähdetään, että kunhan saa se eka versio ulos. Niin, ja sitten sen tavallaan se voidaan siitä lähteä niin kuin määrittämään, että mikä oli niin kuin alin hyväksytty taso ja mennäänkö siitä enää niin kuin ylöspäin. Joo, tämä on tosi vanha ikuinen aihe, että kyllähän tämä on niin kuin Scrumissa ja Agilessa, niin mikä on se done määritelmä, että millä mennään, että mikä se on, jos se toimii, ei mikä ei räjähdä, olisiko se niin. Hätä siitä. Joo, ehkä tuossa jotenkin itse näkee, että olisi tärkeää ehkä tiiminä just tarkastella sitä, mihin ikinä se 80% niin kuin määritelmä kohdistuu, että koska yksittäisten ihmisten välillä voi olla hyvin iso ero ja ihan kokemuksestakin riippuen voi olla, että jonkun 80% on toisen 110%, koska on vaan kokemusta ja niin kuin näkökulma on erilainen. Mutta ehkä se tiiminä just se määrittely, että mikä on se tavallaan se valmiuden taso meillä, mikä on se laadun taso, koska sehän on kuitenkin tasapainottelu monesti sitten, että kuinka paljon on rahaa käytettävissä, kuinka kiire meillä on. Siinä on aina monta tekijää, niin kuin mitkä pitää ottaa sitten huomioon. Onko tämä myöskin vähän niin kuin alakohtainen tämä, että pitää miettiä aina, että mikä on se riittävä taso 80%? Tuo olisi tosi hassu keskustelu, jos me leikitään sitä samaa vaikka lääkäreitä, mikä on ok niin kuin, tiedätkö, leikkauksessa. No 80% close enough, ei se kuollut. No niin, musta leikkaus väärä jala. No mutta ei kuollut. Niin 80% meni ihan hyvin, jalkaleikkaus tehtiin. Niin kuin, onko tämä, niin kuin, tämä alakohtainen vai onko sitä muuallakin alalla? No se voi olla varmaan, että ehkä just meidänkin alalla, kun se on monesti sitten kuitenkin, että varsinkin jos niin kuin toimitetaan asiakkaalle, eikä vielä sitten olla siinä vaiheessa, että mennään vaikka ihan tuotantoon asti loppukäyttäjille, niin kuin mun mielestä yleensä niin kuin asiakas tietää, mitä se haluaa, sit, kun se saa semmoista, mitä se ei halunnut. Että vaikka kuin etukäteen oltaisiin mietitty, että mitä me nyt ollaan tekemässä ja mitä me koitetaan saavuttaa, niin sitten kuitenkin kun saa käsinsä jotain semmoista, mitä niin kuin konkreettisesti käpisteltävää, niin sitten yleensä vasta tietää, että niin kuin mihin suuntaan tässä ollaan menossa. Mutta kyllä jotenkin niin kuin siis meidän alalla tuntuu, että se on jatkuvaa semmoista tasapainottelua. Ja tiedän paljonkin tarinoita niin ihmisistä, jotka taas sitten, jos koittaa niin kuin aina ylittää itsensä, aina koittaa saada sen parhaan mahdollisen, niin sitten sä ajat itsesi niin kuin ihan piippuun. Että on vaan niin kuin moni, mutta se, että miten sä tunnistat ne tilanteet, että milloin se pienempikin suoritus, että milloin ei tarvitse nyt oikeasti pinnistää kaikki aivosoluja tähän tehtävään. Toi on varmaan, niin kuin, en mä tiedä, muiden ihmisten hyödyntäminen siinä niin kuin miettimisessä, mutta kokemus varmaan kanssa sitten. Ja on se mun mielestä meillä näkyy vaikka sellaisessa, että totta kai kun me ollaan niin kuin projektitoimisto ja tehdään projekteja, niin sitten tavallaan osittain se voi olla sellaista sisäistäkin, että jos tietää, että nyt mulla on kauhean kiire, että mulla on 4-5 projektia tässä meneillään, niin on niin kuin tosi helppo itse tunnistaa, että mitä mä priorisoin ja missä kohtaa se raja on. Mutta sitten kun ollaan siinä tilanteessa, että no, että mulla on nyt vaan yksi homma tässä, niin sittenhän sitä niin kuin henkisesti antaa itselleen luvan, että tätä voi vähän paremmaksikin tässä hinkata, koska eihän mulla mitään muutakaan tässä ole. Niin, ja siis se on se vanha Parkinsonin laki, että työ täyttää sen kaiken sille annetun ajan, niin. Että sitten se kiire on paras niin semmoinen niin priorisointimuusa siinä kohtaa, että niin. Sitten joutuu vähän miettimään. Mutta tuossa tuli ensimmäisenä niin ajatuksena mieleen, että haetaanko niin yleensäkään, niin kuin, haetaanko me siinä niin kuin
efforttia, vai haetaanko me lopputulosta, koska ne on eri asioita. Et jos haetaan niin 10% efforttia, niin sehän ajaa burnouttiin tosi nopeasti. Ja monelle ihmiselle voi, että 8% saavutus voi tuntua, että se on ihan niin kuin epäkelpo niin kuin luovutus tavallaan asiakkaalle, että jos siellä on jotain niin kuin reunat on vähän rumia ja ei oikein niin kuin välttämättä näytä niin hyvältä kuin haluaisi, mutta se lopputulos on hyvä niin kuin asiakkaan näkökulmasta. Jos sillä tulee niin kuin liiketoiminta-arvoa tai mitä ikinä se on tilannutkaan, niin kummasta asiakas maksaa lopputulosta? Maksaako se effortista vai maksaako se lopputuloksesta? Niin, ja kun eihän asiakas pysty tavallaan yleensä edes määrittämään ja ymmärtää, että mitä se olisi ollut se 100% tai niin kuin nyt, jos matematiikkaa unohdetaan, että mitä olisi 120%, mutta niin kuin, että eihän se heille ole sama asia, mitä me niin kuin voidaan nähdä meidän kokemukselle, että mitä se voisi olla tai mikä nyt niin kuin tässä kohtaa on kannattavaa. Ja tuossa on myöskin yrityskohtaisia eroja, että kun yritys on kokoelma ihmisiä ja esimerkiksi niin kuin taisteeseen on kasautunut aika paljon yksityiskohtaorientoituneita ihmisiä, jotka laatu on korkealla, niin sitten jos sitä verrataan toiseen firmaan, niin se voi aika nopeasti olla, että se toisen firman 110% onkin 8% toisessa firmassa. Ja sen huomaa asiakkaat tietenkin tekee valintoja sen perusteella, että minkälaista laatua ne haluaa ja paljonko on valmiit maksaa siitä. Joo. Ja vaikuttaa siihen, niin kuin aikaisemmin sanoin, priorisoinnin, niin kuin joka tavalla se priorisointi, että myös on niin kuin hyvin inhimillistä, että ihmiset priorisoi tavallaan just sellaisia niin kuin mukavia ja ehkä vähän itselle helppoa juttuja, että sitten taas niitä vaikeita asioita vähän niin kuin lykätään ja ne jää helkästi niin kuin tekemättä, niin siitä taas syntyy ihan omalaisensa tilanne, että jos sä oot käyttänyt sitä aikaa siellä niin sanotusti helpoissa hommissa ja ne vaikeat, millä oli oikeasti eniten arvoa, niin ne jää vähän niin kuin tekemättä, niin mikä se sitten on se yhtälö kokonaisuudessa, että missä prosenteissa ollaan. Jep. Miten muuten, jos tästä aiheesta hyppää hiukan, sä puhuit tuosta, että kohdistetaan aikaa semmoisiin, mitkä on niin kivoja ja tavallaan itselle helppoja, luontevia, niin sulla on paljon, Janne, kokemusta just siitä niin kuin ajankäytön kohdistamisesta merkityksellisiin tai semmoisilla tavalla, niin kuin mitkä on oikeasti niin kuin tärkeitä. Miten toi aihe sulle niin kuin resonoi, että tavallaan tiimi käyttäisi niin kuin oikeisiin, niin sanottuisiin oikeisiin niin kuin asioihin aikaa, niin eikö sä aika paljon ton parissa ole siis tekemisissä? Niin jos miettii niin oma yrityksen aikaan silloin niin tosi paljonkin, ja siinähän niin kriittisentä oli itsellä ehkä just se, että mitkä on sellaisia asioita, missä kannattaa luottaa tiimiin. Eli joku tietoturva-asiat tai joku semmoinen substanssisyväpääty, niin sinne ei kannata mennä kertoa, että tämä ei ole niin tärkeää. Sieltä tulee näpeillä aika nopeasti. Mutta sitten joskus joutuu olemaan tavallaan se iso paha asiakkaan edustaja, joka toteaa, että hei, tämä täytyy lähteä nyt ensi viikolla, että mitäs mietitään tämä nätti hinkkaaminen, niin kuin toiseen sprinttiin esimerkiksi tehdään tämä nytten. Ja sitten tietenkin joutuu keskustelemaan, että minkä takia näin tehdään. Mutta siinä vähän toimii niin kuin, mä veikkaan, että se on niin kuin projektijohdossakin vähän pakollista, että joutuu niin kuin priorisoimaan niin kuin asiakkaan tarpeita ja näkökulmia, että sitten saa sen, niin kuin se, nyt kehittää sen projekti eteenpäin. Koska tosiaan, jos ihmiset itse saa päättää, niin ne tekee niitä mielenkiintoisimpia asioita. Se ei välttämättä edes helppoja asioita, vaan niitä mielenkiintoisia asioita, joka niin kuin kutittaa oikeasta paikasta aivoista niin sanotusti. Ja sitten projektitehtävänä on potkasta takamukselle, että nyt tuohon suuntaan. Kyllä. Onko sinulla aikaisemmin ollut jotain hyviä tapoja, niin kuin, että saada kaikkien tietoisuuteen, että mitkä, kun meillä on esimerkiksi, mä tiedän joitakin projekteja ja asiakkuuksia, missä meillä on niin kuin hyvin selkeä lista vaan tavallaan, missä on pilkottu sitä tekemistä. Ne voi olla, jos on monia eri projekteja tai tuotteita, mitä tehdään, niin laitetaan ne vaikka prioriteettijärjestykseen, että jos yksittäisenä hetkenä sä et ole, ja siellä voi olla ylimpänä vaikka jotkut kriittiset tuotanto-ongelmat, niin tuossa se tavallaan niin siis selkeytetään sitä, että kunakin ajan hetkenä, että mikä niin oikeasti merkitsee. Joo, tämä on yksi mun lempiaihe, kun se on vähän semmoinen jotenkin ehkä harha, mä en tiedä kuinka monessa yrityksessä on, mutta sitä ajatellaan, että asiantuntijat on tosi hyvä priorisoimaan työtä, mutta se on ehkä niin kuin isompi valeita, mitä meillä on kerrottu. Ja mä näen sen enemmän silleen, että priorisointi on palvelu, johon työntekijällä on oikeus. Ja se tarkoittaa sitä, että jollain tavalla niin kuin ne taskit täytyy priorisoida, koska aina jos sä rupeat itse stressaamaan sitä, niin kuin, että mikä on tärkeä ja mikä ei, niin sä käytät siihen energiaa. Joka kerta, kun saat uuden niin kuin tiketin, niin sä mietit, onkohan tämä tärkeämpi vai ei. Sitten kun tulee keskeyttää ja se jää tekemättä ja taas tämän tyyppistä asiaa. Mutta jos on selkeä se systeemi, minkä takia, niin kuin, että tämä on se tärkein ja aina otetaan tästä listasta ensimmäinen tiketti, niin se on uskomaton stressi helpottaja, koska sen jälkeen tiedät, että mä teen tämän ja silloin mä olen hyvä työntekijä, kun mä teen tämän kunnolla. Mutta jos jokainen joutuu itsekseen miettimään koko ajan, että no mitähän mä seuraavaksi tekisi, niin se on ihan semmoinen ihme häröpallo ja se stressaa kaikkia. Joo. Ja ei ne sitten ainakaan ne niin kuin eri ihmisten yhdessä tekemät asiat todennäköisesti prioriteetiltaan me niin kuin, sit ne ei kohtaa ja sitten ollaan taas siinä
tilanteessa, että ei tehdäkään järkevästi. Joo, priorisointisääntöjen muovaaminen on yksi tärkeimmistä jutusta, mitä niin oikeastaan kaikissa projektinjohtojärjestelmissä pitäisi niin kuin miettiä. Vaikka se on siellä yksinkertaisesti, vaan tehdään lista asioita ja tämä tehdään ensin, niin se on niin kuin yksinkertaisimmillaan. Sitten tulee kaikennäköiset tikettijärjestelmät ja kanbanit ja muut. Mennään se sille, että työsäännöt menee niin kuin kaikkien yläpuolelle. Työsäännöt kertoo, miten järjestelmiä käytetään ja missä järjestyksellä otetaan. Esimerkiksi niin Kanban boardihan on tosi hyvä, kun siinä näkee sen työn virran, mutta sitten se ei ota kantaa niin kuin vielä prioriteetteihin tai tulipaloihin. Että jos siellä on niin kuin vaikka joku palvelija alhaalta tai jotain muuta, ne kaikki tulee sen samaan Kanban boardin, niin kyllähän se nousee niin kuin heti saman tien ykköseksi ja kaikki tekee sitä. Että työsäännöt tulee ensin ja sitten tulee kaikki nämä muut. Ja työsäännöt voi olla pelkästään se, että projekkari päättää. Ja tämähän on niin kuin ongelma, ehkä voit itse sanoa, niin kuin mitä te koette, mutta pienemmissä yrityksissä tämä on isompi ongelma, koska liian monen tyyppisiä työasioita menee niin kuin samaan työjonoon. Ja esimerkiksi jos on aspatikettejä tai sitten on projekteja tai tuotetyötä ja sitten on vielä asiakas niin kun soittaa suoraan, niin ne kaikki menee siihen saman Kanban boardiin, niin siitä tulee ihan jäätäviä ongelmia. Ne pitää jotenkin pystyä erottelemaan niin omiin systeemeihin ja omiin käytäntöihin. Muuten se tulee niin näpeillä aika nopeasti. Tavallaan tuosta, mitä sä sanoit, niin oman työn kannalta kaikkein hankalinta on ehkä se, että sit kun on itse mukaan monessa projektissa ja ne ei ole samassa taulussa, vaan ne on kaikki erikseen, niin miten niitä, niin kuin, ja sitten tietää, että kun itse vetää projekteja, niin tietää, että ne ihmiset on myös muualla, että miten niin kuin sit se toimii itse asiassa se projektipäälliköiden tai projektivetäjien keskinäinen niin kuin synkkaa, että tämä ihminen, sillä on nyt valtava taski täällä odottamassa, että onko sillä aika oikeasti tehdä tämä ja mikä sen kapasiteetti on. Joo, totta projektijohtaja tai projektipäällikön rooli on tosi kriittinen asiantuntijayrityksissä, missä on tämän tyyppisiä, että useampia projekteja samaan aikaan ne resurssit, eli ihmiset on haettu. Mä vihaan sitä sanaa, mutta ne on ihan hyvä kuitenkin. Ei jos siitä tulee mieleen, kun oli joskus konsulttina aikaisemmassa elämässä eri firmassa, niin muistako sieltä tuli asiakkaalta, meitä oli pari tyyppisiä konsultteja, niin yksi tuli esittelemään niin kuin kolmannelle henkilölle, että tässä on meidän testausresurssi. Sitten se käsipäivää ja se oli jotenkin, mä vaan koin niin kuin, että tämä ei nyt oikein toimi. Joo, toi ehkä vähän huono pelisilmä. Joo, ehkä tavoite oli kaunis, mutta se näytti vähän irvokkaalta. Joo, ja tuohon iso korporaation hommaan toi on niinku, sen peru aika monesti usein tulee, että resurssitaulukointihan se on, mutta et niinku, ei se nyt silti niinku, ihmisen kohtaamisessa voisi käyttää muuta kieltä. Joo, kyllä. Toinen, mitä tuossa tuli mieleen, mä oon joskus ollut jossain näissä tämmöisissä niinku projektikommunien tapaamisissa, niin mä oon välillä siellä kuullut suurin piirtein nyrkit on heilunut, kun siellä on jotkut projarit selittänyt, että he ei ota alle 100% allokaatiolla ihmisiä projekteihin. Että toi on varmaan sitten kanssa yksi, että siinä tulee kyllä aikamoisia lieveilmiöitä sitten, kun alkaa olla 4 eri projektia. Sitten pahimmillaan se on semmoista, että sä vähän niin kuin lupaat joka suuntaan, mutta sitten sillä verukkeella, siis en mä näe sitä silleen, että ihminen tekisi sitä jotenkin niin kuin laiskuttaa tai mitä tämmöistä, mutta siis se helposti menee vähän semmoiseen kanssa, että kun sulla on tosi monta, niin sit voi helposti kanssa, ei tarvitse tavallaan olla sit viime kädessä ihan niin paljon vastuussa, koska ihmiset tietää, että sä oot monessa projektissa, niin ei sit oikein ehdi ja näin. Mutta niin, miten te koette ton, niin kuin kun se on tosi yleistä meidän alalla, että ihmiset tekee useata eri asiakkuutta samaan aikaan. Niin ja siis tuohon johtuu ihan vaan siitä, että siellä on niin kuin, ehkä arvokkaampi on väärä termi, mutta niin kuin halutumpaa osaamista, mitä on niin kuin pakko jakaa useamman projektin välillä, ei sitä vaan yksinkertaisesti voi sitoa niin kuin yhteen projektiin, että toinen tulee sieltä. Että se on niin kuin ihan reaalimaailman niin kuin resursseista, missä se johtuu. Mutta kyllä se niin kuin tässä omassa työssäkin näyttäytyy sitten, että sit seuraa sitä, että ikään kuin projektit seisoo, tulee sitä odottelua, tulee sellaista tyhjäkäyntiä. Ja sitten toisaalta ihan se, että jos joutuu tekemään montaa projektia, niin kuin yllättävän nopeasti ollaan siinä tilanteessa, että siitä viikon työajasta tosi iso osa menee siihen, että istutaan jossain statuspäivityksissä, mutta kukaan ei tee mitään, koska koko ajan vaan pitää päivittää, että mitä me nyt niin kuin ollaan tehty, jos joku on ehtinyt jotain tehdä. Mä muistin vähän hauskan anekdootin omalta ajalta, koska kun mä aikanaan ajoin Scrumin tyyppistä niin toimintamallia omaan firmaan ja meillä oli just tämä tyyppisen statuspäivityksen rupesi tulemaan ihan helkkaristi ja oli kaikenlaista sprinttipalaveria, siirretty asiakaspalaveria, CSI-palaveria, kehityspalaveria. Ja mä rupesin katsoa ihmisten kalentereita, tyypillä on niin kuin 10 palaveria viikossa ja se on niin kuin kehittäjä, siinä on mitä asiakasvastuuta, niin että nyt tämä loppuu, niin kuin, että se on varttipäivässä ja niin kuin enempää ei ole ja sitten se on maanantai-palaveri, nyt sillä mennään. Mutta sitten se on tietenkin heti erilaista, jos on niin kuin, jos asiakkaat haluaa olla tekemistä tai sitten esimerkiksi suunnittelupalavereita, niin kyllähän niin pitää sitten osallistua. Mutta kyllä se pitäisi oletuksena olla se, että niitä töitä tehdään eikä niistä vaan puhuta. Tuleeko mieleen jotain niin kuin hyviä ratkaisuja, niin kuin mainitsit just tämmöisestä pullonkaula
osaamisesta, mitä voi olla, että niinku, niitä on vaikea löytää, jos on, niinku, no sanotaan, meillä on aika tyypillinen esimerkiksi on niinku joku tämmöinen palvelinten pystytys tai joku tämmöinen infraan liittyvät, niin ne helposti yksilöityy niinku yksittäisiin tai muutama ihmiseen. Niin sitten se on vähän semmoista, monesti ne ei ole ihan niin, että ne pitää just jollain tietyllä sekunnin lyömällä, mutta se on vähän sitten semmoista, että se kalenteriaika vähän venyy ja ne tehdään vähän silleen ripotellen siellä sun täällä. Tuleeko mieleen mitään semmoisia, niin miten tämmöisiä ihmiset, ketkä vähän väkisinkin koituu pullonkaulaksi tiettyjen juttujen kanssa, niin miten sitä sitten, pitäisikö ne saada kohdistettua silleen, että oikeasti varataan johonkin tiettyyn kohtaan vai onko mitään hyviä ideoita, että miten niin kuin taklaisi? Joo, Liinissähän on niin pullonkaula-ajattelussa on pointtina, että tunnistetaan se pullonkaula ja sitten hyväksi käytetään sitä. Eli tehdään tavallaan semmoinen kiitorata, mitä pitkin se pystyy sitten menemään. Eli tossakin jos ajattelee, että nyt niin se on niin projektiresurssi, jota pallotellaan projektista toiseen, niin pitäisi saada silleen päin, että mikä on se tapa, millä me saadaan tämä tyyppi, esimerkiksi nämä ihmiset tekemään niin kuin koko ajan hommia. Että sitten kun se pamahtaa pöydälle, niin saa tehdä se heti valmiiksi, niin kuin, että pohjatiedot on kunnossa ja niin kuin tavallaan, että se homma toimii niin kuin avokadon siemen liukkaalla laattalattialla, että se ei enää pysähdy, vaan se vaan menee sinne loppuun asti. Että se on niin kuin se helpoin ja ainoa tapa, miten toi niin kuin saa toimia. Muuten se menee just silleen, että sitten odotellaan ja sitten se on niin kuin, kaikki on niin kuin venailee sitä kriittistä resurssia. Että toi niin kuin, vaikka mä käytän pullonkaulaa, termejä ja muista se on tosi hyvä, koska se selittää, mutta kriittinen resurssi on myöskin, mitä voi käyttää, että jos jollekin tulee paha mieleen, niin se on niin kuin hyvä kommentti käyttää. Aivan. Oliko sulla jotain kokemuksia, miten sä toiminut tuommoisessa? No toi on tosi hyvä, mutta sit luonnollinen tapa on myös sit vaihaa, että täytyy niinku jakaa sitä osaamista, että tavallaan se on myös, siitä saattaa syntyä sellainen harha, että vain tämä ihminen nyt on näin taitava, että siinä olisi niin kuin etu, että jollekin muullekin annetaan mahdollisuus, että ei ole edes kaukana, että se toinenkin ihminen pääsisi sillä samalla tasolla, mutta sitten se vaan aina kun käännytään se yhden ihmisen puoleen, niin sitten tavallaan muille ei tule koskaan mahdollisuuksia oppia sitä asiaa, että siihen vaan pitää kiinnittää huomioon, että niin kuin tämä ihminen ei ole korvaamaton, niin kuin kukaan muukaan meistä ei ole. Joo, ja taktisella tasollahan toi kannattaa tietenkin aina hoitaa vähän silleen, että koittaa saada automatisoitua mahdollisimman paljon prosessia, kuvattua ne auki, niin kuin sopit on semmoinen, mitä kannattaa käyttää ja mitä on tosi paljon käyttykin, että niin kuin standard operation procedure, näitä aina tehdään. Sitten otetaan siihen niin kuin, nuoria noheva tyyppi viereen ja katsotaan, niin kuin, miten se saisi tehtyä ja toinen vaan ohjaa sitä, että koetaan kouluttaa sitä niin kuin laajemmalle alueelle. Sen takia mä itse esimerkiksi niin kuin tykkään asiakasyrityksessä niin ohjata siihen, että palkataan generalisteja, joilla on niin kuin hyvä oppimiskyky sen sijaan, että palkataan vaan spesialisteja, joka aina on tosi hyvä yhdessä asiassa ja kukaan muu ei pysty tekemään sitä. Se on yrityksen näkökulmalta hirveä riski ja myös asiakkaan näkökulmalta hirveä riski sitten, jos on niin tolleen käy. Kyllä. Automatisointi oli hyvä nosto, että meilläkin on noissa palvelinten pystytyksestä tiedä, että Ansiblea just hyödynnetään ja tietenkin siinä on sitten, tiedän myös, että niin kuin kaikki ei mene A:sta Ö:hön, että sitten siellä tulee niitä vaiheita, kun joutuu niin kuin luovimaan, mutta tuolla saa niin kuin taklattua jonkun verran. Hiukan tässä nyt avattiin sitä liinin matopurkkia puhumalla pullonkaulasta. niin Xenomorfi tulee rinnasta. Kyllä, mutta tiedän, että olet ollut tekemisissä aiheen kanssa. Niin halusitko se hiukan evästää, koska mä kuulin sulta aiemmin yhden puheen, missä just kerroit, että miten erilaisia just liinin periaatteita tuntien olet taklannut erinäisiä just tämmöisiä, niin kuin miten on kehittänyt yrityksen tapaa niin kuin toimia yhdessä ja haluaisitko se hiukan valottaa noita just muita, siellä on pullonkaula, siihen paneutuminen yksi, mitä muita tuommoisia peruspilareita tavallaan? Se on tavallaan tosi laaja, mutta siellä on niin kuin syvänä se ihmisten kunnioittaminen on se, niin kuin se ehkä se ydin siellä, mikä niin kuin monelle ehkä tulee yllätyksenä, vaan se ensimmäisenä aina esille, koska sitä ajatellaan, että se on tämmöinen niin kuin autoteollisuuden tiukka tämmöinen liukuhihnameininki, mutta kun itsekin oli vähän tämmöinen ahnas kapitalisti, niin sitten tajusin vaan, että näin tälleen toimittaisiin. Ihmiset on kuitenkin ihmisiä ja jokainen on vähän uniikki eri tavalla, miten me saadaan toimintaa homma yhteen. Niin se liinissä on pitkät juuret siihen. Ja se, on niin kuin, se lähtee aina ajatuksesta siitä, että jotain resurssia on liian vähän. Ja se resurssi voi olla joko ihmisen osaamista tai aikaa tai materiaalia tai mitä ikinä se onkaan. Ja se muodostaa pullonkaulan kaikille prosesseille. Ja että kuinka nopeasti ne asiat menee läpi. Ja se ei mene ikinä nopeammin läpi kuin mitä se pullonkaula pystyy vetämään. Ja se pätee myöskin asiantuntijatyössä ja erityisen hyvin se toimii asiantuntijatyössä liinin metodit, koska niin kuin asiantuntijatyössä niin se työ on näkymätöntä.
tehtaalla se on helppo nähdä, jos niin rupeaa osat kasaantumaan tiettyyn kohtaan työpistettä, mutta asiantuntijatyössä niin se edelleenkin se kooderaa pistää päätään siellä ja se miettii. Ja se näyttää ihan samalta kuin silloin olisi niin hyvä olo tai huono olo tai niin kuin, että kuinka nopeasti se projekti etenee. Niin siihen löytyy tavallaan visualisointikeinoja ja tavallaan tapoja niin hyödyntää sitä pullonkaulaa. Et mä en enää nykyään, että tosi harvoin niissä puhun liinistä, mä vaan puhun niin kuin pullonkaulojen etsimisestä, koska se määritelmät niitä on monenlaisia, mutta kyllä se vaihtelun vähentäminen on ehkä tärkein juttu. Jos vaihtelua miettii sellaisena, niin kuin, että jos on normaali, tyypillinen, kaunis viikko, mikä olisi niin kuin hyvä työpäivä, niin sä tiedät, mitä sä teet. Sä otat yhden taskin ja ruvet rauhassa tekemään, sulla ei ole kiire mihinkään. Ja teet sen valmiiksi asti ja sitten taas seuraavan taskin ja aina käyt välillä lounaalla ja näin. Että se menee sille niin kuin hyvin rauhallisesti. Niin se on niin kuin tavallaan mikä se on pyrkimyksenä. Ja se on se liinissä, niin kuin, missä niin kuin yleensä tietää, että nyt tämä rupeaa puremaan, kun ihmisestä häviää kiire ja stressin tunne. Se oli tiivis plähtäys sitä aiheesta. Joo, mä tiedän, että tuosta voisi varmaan viikkokausia puhua. Minkä tyyppisiä sä ilmeisesti nykyään oot vähän niin kuin tämmöinen, tai oot yrittäjänä ja jonkun verran ilmeisesti käyt yrityksiä kanssa konsultoimassa niin kuin heidän haasteisiin liittyen. Onko mitään semmoista, niin kuin, jos on rikollisista tämmöinen niin kuin profiili, niin onko niin kuin yritysten kohdalla jotain tyypillisiä ongelmia, mitä yleensä joudut taklailemaan? Joo, jos mä teen tällä hetkellä Fixon asiantuntijayrityksiä, eli ihmiskeskeisiä asiantuntijayrityksiä, ja kyllähän siellä on niin kuin kaikki lähtee, että kun siellä on niin kuin tavallaan yritys tilaa, mutta yleensä sen, että on kannattavuuden kanssa ongelmia, että rahaa ei tule tarpeeksi, kyhny loppuu kesken, mitä pitää tehdä. Ihmisellä näyttää olevan kiire, mutta rahaa ei tule tilille, mitä tässä oikein tapahtuu. Niin se on se tyypillinen tilanne, kun lähtee avaamaan, niin se lähdetään yleensä tuntikirjauksen kautta avaamaan, että mitä se tehdään, ja sitten huomataan, että itse näin kirjalla vähän päin helkkariin, ja että se tehdäänkin asiat vähän päin helkkariin, ja mitä sitä oikein pitäisi tehdä, ja sitten ruvetaan avaamaan sitä prosessia ja työprosessia, ja että mitä se tapahtuu, ja sieltähän yleensä avautuu sitten ne syyt loppujen lopuksi, että meillä ei ole mitään prosesseja, ja asiakkaat keskeyttää työtä, ja itse asiassa myyjät keskeyttää työtä, ja itse säkin keskeytät toimitusjohtajana työtä, että pitäisiköhän antaa työrauha, ja sitten on taas toinen ääripää, että siellä sitten tyypit puuhaa ihan omiaan, että ne ei edes tee välttämättä töitä, vaan ihan kylmästi kilpailijoille hommia, niin kuin, että on pahimpia tapauksia, mitä on tullut vastaan. Et siinä on semmoinen niin kuin moniulotteinen matopurkki, mitä lähdetään niin kuin avaamaan jostain selkeästä kohdasta, ja tuntikirjausraportit on se, mistä mä lähden ensimmäisenä liikkeelle, kun mä oon nähnyt ne kaikki. Se oli tiivistetty. Joo. Vähän tuohon liittyen mä itse kanssa mietin, että ylipäätään kun mietitään just, että miten kehitetään meidän tapaa tehdä yhteistyötä niin kuin kollektiivina, niin se on myös ihan mielenkiintoinen kysymys, että niin kuin mistä sen pitäisi lähteä liikkeelle ja edetä, koska tässä tapauksessa esimerkiksi ilmeisesti monesti saattaa olla jota toimitusjohtajalta tulee soittoa, että nyt tarvitsisi näin ja noin, mutta mitä kokemuksia teillä on niin kuin tavallaan, että miten sen pitäisi edetä sen muutoksen, jotta siitä jäisi niin kuin pysyvää, koska paljon näkee nykyään niin kuin on kaiken maailman safea ja erilaisia transformaatioita, missä tavoitellaan, niin kuin, että kaikki muuttuu, mutta sit on vaikea sanoa, että onko se niin kuin pysyvä hyvä muutos, ja sitten toisaalta voi olla myös sillä että kun muutos on tehty, mutta tietyt avainhenkilöt häviää, niin muutos häviää. Et millaisia kokemuksia teillä esimerkiksi on, että pitäisikö se lähteä niistä tekijöistä, se aloite, vai miten miten saa niin kuin pysyvää, hyvää niin kuin eteenpäin vievää muutosta yrityksessä? Niin Haluaisitko aloittaa ensin? No monestihan se tietyllä tavalla, jos se löytyy sieltä johdosta ja niistä numeroista, niin sittenhän se niin kuin oleellisin asia, että se johtaja tai johto ymmärtää sen oman roolin, että se on tavallaan sen tavoitteen määrittely ja se, että niin kuin tuo ilmi, että mitä tässä nyt on tarkoitus tehdä, mutta sitten ne astuu taakse ja antaa niiden ihmisten tehdä, joiden niin kuin työtä se oikeasti on ja jotka tietää, miten se pitää tehdä. Ja sitten tavallaan ymmärtävät, että se heidän johdon rooli on tukea ja mahdollistaa ja jos jotain tarvitaan lisää ja muuta. Mutta niin kuin nimenomaan, että ikään kuin vaikka se kipinä tai tarve tulee sieltä ylhäältä, ja monesti sen täytyykin tulla, koska ei se ole mitenkään luontevaa, että ihmiset, vaikka 100 ihmistä, että heillä nyt vaan on yhteinen tavoite sattumalta. Kyllähän se pitää heille niin kuin kertoa, että mikä tämän yrityksen tavoite on. Eikä se voi tulla myöskään yksittäisiltä asiakkailta, vaan niin kuin johdon tehtävä on se sieltä niin kuin kasata, mikä se on. Niin sieltä kautta se sitten tulee. Joo, ja ihan samalla linjoilla. Ja jos miettii tavallaan muutoksen pysyvyyttä, niin kaikkein parhaiten muutokset pysyy, kun siellä johdetaan. Sen lisäksi johdetaan ihmisiä, sitten johdetaan myöskin kulttuuria, sitten johdetaan myöskin prosesseja. Eli se ei riitä, niin kuin, että johtaa vain ihmiset kondikseen palkkiomallilla ja kannustamalla ja tukemalla ja miten ikinä se onkaan, se ei riitä ikinä, vaan täytyy sitten myöskin muodostaa niin kulttuurisesti tavallaan semmoista niin kuin
turvarajat, että minkä sisällä on toimittava ja sitten myöskin niin kuin pidettävä niistä kiinni. Että se lähtee johtaja esimerkistä omassa toiminnassa tietenkin, mutta sitten myöskin, niin kuin, että välillä pitää antaa rankkuu ihmiselle, jos ne käyttäytyy väärin. Että se on vähän tyydyä todeta, mutta joskus niin täytyy tehdä. Mielen palkkiomallilla ja kannustamalla ja positiivisen kautta, mutta joskus se menee siihen toiseen. Ja sitten on tietenkin prosessit, eli siellä on järjestelmät ja tavat toimia. Että ne tarvitsee ne kaikkien yhteispeliin, että joku muutos menee läpi. Et siinä mielessä, kun Safety tai muut vastaavat, niin se on hyvä pointti, mutta ne on aika isojen organisaatioiden juttuja. Ja mä pitäydyn poissa niistä gameista kyllä ihan täysin. Joo, niistä voi myös helposti, ainakin mitä itse on ollut jotain kokemuksia, niin se voi olla vähän semmoinen päälle liimattu fiilis siinä, että se on niin kuin nyt tuodaan joku tämmöinen sen sijaan, että niin kuin yhdessä luodaan se miettien, että mikä on meille oikein. Ja ylipäänsä niin kuin näitä kaiken näköisiä menetelmiä on kuitenkin ihan valtavat määrät. Että onko se edes tarpeen? Monestihan se johdonkin ratkaisu voi olla se, että tuodaan taas uusi konsultti, tuodaan taas uusi menetelmä. Mutta niin periaatteessa monesti ne jää myös ne menetelmät itsessään tosi köykäiseksi. Että ennemminkin voisiko käyttää aikaa siihen, että ihmiset oikeasti ymmärtää, mitä tässä tehdään, mikä tässä oli tavoite, mitä ne keinot voisi olla, miten motivoidaan, miten niin kuin saadaan ihmiset tekemään jotakin sen sijaan, että vaan nähdään, että taas uusi kiiltävä asia tuolla, voidaanko kokeilla sitä. Joo, ja sitten tavoitteen asennetta on kaikkein hankalin, koska just se, että jos puhut mikä on niin kuin yrityksen tavoitteena, niin se on niin liian helppo tavalla, että jos niin normaali ihmiset työntää, että mikä on yrityksen tavoite omistajana, että no mulle lisää fyffejä, niin se on vähän niin kuin huono. Joo, että okei, toi on ihan hyvä pointti, mutta miten me taas niin sellainen tavoite, mikä olisi niin kuin, myös niin kuin työntekijöiden niin kuin jaettavissa, että toi ei ihan riitä vielä, että tarvitaan ehkä jotain muutakin, että muuten se on vaan niin kuin henkilöstövuokrausta niin kuin alaa aika paljon itse asiassa on. Mutta joo. Tuosta oli puhe siitä, että ymmärrettäisiin paremmin, että mitä me tällä hetkellä tehdään, niin mä oon joskus miettinyt sitä, että monet yritykset saattaisi itse asiassa, se saattaisi olla se ensimmäinen just se aika hyväkin askel oikeaan suuntaan, jos sen sijaan unohdetaan kaikki nykyiset hienot frameworkit ja menetelmät, vaan ihan vaan koettaisiin hemmetin hyvin ymmärtää, että mitä me tällä hetkellä tehdään, millainen on se meidän työskentelytapa. Ja sitten siitä niin kuin voisi aika luonnollisesti niin kuin nousta niitä kysymyksiä, että miksi me tehdään tämä joku juttu tällä tavalla. Tai sitten esimerkiksi meilläkin, kun ollaan näitä aina välillä piirretään auki, niin sitten se on just sitä, että no ei me tälleen tehdä. Niin, no miten me se tehdään sitten? Niin, te teette tuolla tolleen ja nämä tekee täällä tälleen, että kannattaisiko niin kuin näitä vähän yhdistää? Joo. Niin, että jos päästään sen korkeammatasoiseen strategian kuvaan myöskin, niin kuin, että jos se on hankala niin kuin lähteä määrittelemään, mitä yrityksen täytyisi tehdä, niin helpompaa sanoa, että mitä me ei tehdä. Se on paljon nopeampi tehdä se lista, niin sitä on myöskin helppo niin kuin vähän ehkä fasilitoida siihen suuntaan, että no niin, ollaanko me niin kuin hikipaja vai mikä me oikein ollaan. No ei me varmaan olla hikipaja, mutta mitä me sitten ollaan. Ja sitten lähtee hakemaan niin kuin vastakohtien kautta sitä keskustelua, että sen saa niin kuin ulos sieltä. Mutta se on myöskin, että mitä on se ei, mille me sanotaan ei, minkä tyyppiselle töille me sanotaan ei, minkä tyyppiselle asiakkuuksille me sanotaan ei, mitä me yksinkertaisesti ei vaan tehdä. Ja sitten vasta kun se maksaa jotain, niin sitten se on periaate. Se on niin. Se sama, mitä sä sanoit äsken, sehän toimii hienosti skaalaa alas, että myös ihan projektijohdossa niin on tosi helppo ja kiva välillä asiakkaan kanssa määritellä, että itse asiassa tähän scopeen ei kuulu nämä asiat, kyllä. Koska heillä on kyllä kauhean helppo yleensä listata, että mitä kaikkea voisi vielä lisäksi tehdä, mutta sitten jos se niin kuin pysyy siinä keskustelussa koko aika se tasapaino, että näitä ei tehdä ja näitä tehdään, niin sitten se niin kuin selkiytyy paljon paremmin kuin vaan listaamalla, että nämä me tehdään. Kyllä. Joo, ja siis monesti, niin kuin, jos miettii työntekijän näkökulmasta asiantuntijaorganisaatiossa, niin jos sieltä on hirveä määrä niin kuin speksejä, mitä niin kuin ollaan tekemässä, niin aika harvoin kuulee kuitenkaan niin kuin perusargumentaatio, että minkä takia jotain tehty. Sieltä tulee vaan, niin kuin, että tämä tehdään, tämä ei tehdä, mutta minkä takia tämä jättiin pois. Ja sitten se kuitenkin jää sinne mieleen, niin kuin, kysy painamaan ja sitten keskustellaan niin kuin pienemmässä porukassa, mutta se ei ikinä tule sille niin kuin osana sitä niin kuin projektin hallintaa välttämättä alaspäin. Olen huomannut tuollaisen. Joo, se on ihan totta. Ja sitten toisaalta myös ne on kiinnostavia keskustelut. Jos jollain jää just joku tolleen mieleen, niin yleensä siinä itse asiassa on jotakin. Et koska se on jollekin yksilölle jäänyt silleen, niin sitten siihen ehkä kannattaa kuitenkin vielä jossain kohtaa palata, että olisiko tässä jotakin, koska tämä niin kuin ei jätä sua rauhaan tämä idea. Ja sittenhän siinä saattaa olla jotain, että alus meidänkin projektista monesti tietenkin niin kuin on hyvin abstrakti tasoalus, ei tiedetä me mitä tehdään, mutta sitten kun se tarkentuu, niin sittenhän se puuttuva palanen itse asiassa saattaa löytyä sieltä niin kuin tuolla tavalla. Meneekö toi yleensä sillä, onko sä kokenut, Linda, että menee helposti asiakkaan kanssa toi, että tavallaan scopein määrittäminen, koska
tyypillisestihän monesti voi olla joku yksittäinen tuotteen ensimmäinen kerta, kun rakennetaan se tietyn budjetin varoin, niin siinä voi olla, tämä on nyt se, mihin täytyy sulloa ne kaikki, koska seuraavaa mahdollisuutta en tiedä milloin tulee. Onko sä kokenut jotain, niin kuin, että miten toi menee yleensä asiakkaan kanssa tuo keskustelu? No vaikeet se on totta kai, koska monesti sehän on heille tosi tärkeä ja sen niin kuin idea on nimenomaan se, että tuotetaan nyt se jotakin tosi niin kuin hienoa ja ihmeellistä, niin totta kai sinne niin kuin halutaan kaikki mahdollinen, mutta et kyllähän niin kuin kaikki on lopuksi tyytyväisiä, jos se, mitä päätettiin tehdä, niin on niin kuin yhtenäinen ja selkeä ja järkevä kokonaisuus, joka toimii, eikä niin, että yritettiin vaan kaikkea mahdollista ja sitten itse asiassa huomataan, että ei ehditty testaa ja ei ehditty niin kuin oikeasti miettiä, että miten nämä jutut, onko tämä niin kuin järkevä kokonaisuus, niin eihän sekään sitten niin kuin toimi, että se on tiukkaa hommaa, kun siitä joutuu niin paljon niin kuin yhdessä sitten sitä tavallaan estelemään, että ei enempää tänne kiitos mitään työlistalle, mutta niin kuin kyllä se lopussa yleensä sitten kuitenkin se kiitos siellä seisoo. Joo. Se on kuitenkin sitten kaikille nihkeämpi tilanne, että jos lähdetään liikaa yrittämään ja sitten loppuu rahat kesken ja sitten mitäs sitten, että meillä on keskeeräinen tuote, mikä ei ole julkaisukelpoinen ja ei ole budjettiakaan enää, niin mieluummin näin päin. Tuo ei-sanomisen vielä voisi sen verran kommentoida, se on mielenkiintoinen havainto, mitä en ole huomannut, että hirveän paljon puhuttaisiin, mutta yrityksessä on tietyn tyyppinen DNA, mikä lähtee ensimmäisestä oikeasta asiakkaasta. Ja se näkyy sitten niin kuin 10 vuosien päässäkin vielä siihen, mitä se yritys tekee. Ja kun on päässyt seuraamaan yrityksiä, mitkä on niin kuin perustettu yli 15 vuotta sitten, 14 vuotta sitten tai 10 vuotta sitten, ja muistelee, minkälainen fiilis niitä firmassa oli silloin, ja minkä tyyppisiä asioita silloin painotettiin, niin se on hauska nähdä, kun ne niin kuin evoluoituu tavallaan semmoiseksi niin kuin lopputuotteeksi, mikä on tässä pisteessä. Mutta se on hauska, että se näkee niin kuin esimerkiksi niin kuin taisteessa tosi hyvin. Että se on niin kuin selkeä polku, jos katsoo taaksepäin. Että siellä on sanottu ei tietyille jutuille ja sanottu kyllä tietyille jutuille. Ja se on niin kuin tietenkin lähtee omistajien arvomaailmasta ja omasta DNAsta, mutta semmoinen yrityksen semmoinen niin kuin hankalasti kuvattava DNA, niin se näkyy niin kuin tänäkin päivänä. Ja se näkyy monessa yrityksessäkin, niin kuin samalla tavalla isommissakin yrityksissä. Että siellä on tietyt jutut on ok ja tietyt jutut ei ole ok. Miten sitten niin kuin ylipäänsä, että kun meilläkin vaikka on niin, että tiimit saattaa muodostua sillä aika nopeastikin just kun se projekti alkaa ja tavallaan, että ei tunneta kauhean hyvin ja yleisesti ajateltuna niin kuin, ehkä historiallisesti on ainakin ajateltu niin, että mitä kauemmin ihmiset tekee yhdessä töitä, niin sitä paremmin ne niin kuin tekee yhdessä töitä ja sitä tehokkaampaa se on. Niin miten sitä niin kuin voi auttaa tällaisessa tilanteessa, että porukka on uusi? Koska mä en ole huomannut samaksi, on tietty juttu, että ihmiset oppii niinku tuntemaan toisiaan, niin se tulee niinku helpottaa tavallaan pieniä kitkoja. Mutta jos mä katson mitä hyvänsä mittareja, mitä mä oon seurannut, niin ei se kyllä yleensä niinku toimi sille. Että siinä aina tulee joku juttu, että siinä on hyvä, että tulee joku ulkopuolinen ravistelija, sitten asiakas tai joku muu, mikä tuo vähän uutta dynamiikkaa siihen. Että ehkä sä et oppi tunne ihmisen, se auttaa siihen arkikommunikaatioon, mutta se tuleeko niistä niinku tiiminä parempi, niin ei se aina välttämättä ole. Et sen takia mä ehkä myöskin vähän niinku hajottaisin niitä tiimejä välillä. Ettei ainakaan pyrkiä semmoisen niin kuin lukkiutumiseen. Joo, se on. Semmoinen vielä, mihinkä tekisi meidän ehkä palata toi oppimiseen kannustaminen ja siihen liittyen. Onko sulla siihen, niin kuin, mitkä asiat, mitä toimii tai huomaat toimii tosi hyvin? Joo, kun mulla on sitä pelillistämisen ja opetuspelien taustaa, niin totta kai sieltä niin kuin puskee sitä, että Kerros vähän, toi ihan uusi juttu mulla. Paljon se on niin kuin siitä kiinni, että on nämä käsitteet sisäinen ja ulkoinen motivaatio, että pitää löytää niin kuin vaan se semmoinen, että totta kai siis töissä monesti se tulee ulkopuolelta se motivaatio aluksi, mutta että pitäisi pystyä vaan niin kuin tukemaan, löytämään, tuntea se ihminen, että mistä se niin kuin missä on hyvä ja pystyy ohjaamaan sillä sellaisia työtehtäviä, että se niin kuin innostuu ja se syttyy se sisäinen motivaatio ja sitä kautta sitten niin kuin lähdetään ja sitä kautta ihmiset niin kuin oikeasti aidosti pääsee sen oppimisen makuun ja alkaa se kiinnostus kasvaa ja mitä enemmän oppii, niin sitä enemmän yleensä niin kuin kiinnostuu ja se on niin kuin se perusaskel. Ja sitten tähän liittyy kaiken maailman flow-teoriat ja muut, että että kun sä luot sille ihmiselle edellytykset päästä semmoiseen tilanteeseen, että se on niin kuin onnellinen oppiessaan ja tehdessään, niin kyllä se on niin kuin elämän hienoimpia asioita. Ja siihenhän tämä meidän koko yhteiskunta perustuu, että miten me kaikki koko ajan kehitetään tätä, että ihminen on oppiva eläin. Joo, flow on parasta. Joo, että asiantuntijatyössä itse asiassa tosi usein semmoinen juttu, mistä saa ehkä vääntää peistäkin, oli just niin kuin, ihan niin kuin asiantuntijoidenkin kanssa, oli se, että kun
mä koitin niin kuin optimoida semmoista niin syvätyön määrää, että tulee semmoista tilaa, niin kuin, että sä pystyt oikeasti keskittymään siihen. Sehän ei vielä riitä tavallaan, että tulee myöskin sisäinen motivaatio, täytyy olla myöskin niin kuin, tavallaan kykyä ja tietoa, että pystyy tarttumaan johonkin tehtävään. Mutta ihan vaan se, että ulkopuolisten puitteiden puolesta tarjottaisiin sellaista mahdollisuutta. Esimerkiksi mä just niin kuin kehun täällä näitä tiloja, että tämä on niin kuin tavallaan sillä se tapa, millä avokonttorijärjestelmää pitäisi rakentaa. Että mä just niin kuin mietin sitä, että varmaan 50 vuoden päästä ne normaali avokonttorin ajattelu nauretaan, koska se on niin helkkari idioottisysteemi. Mutta että just se, että päästään niin kuin maksimoimaan tavallaan semmoista niin kuin hyvät asiat ja sitten päästään myöskin halutessaan maksimoimaan semmoinen niin kuin tarpeellinen sosiaalinen interaktio ihmisten välillä ja tiimien välillä. Ja mun mielestä täällä se on toiminut tosi hyvin, kun katsoo. Niin ja se liittyy paljon myös siihen, että jos palaa taaksepäin meidän keskustelussa, niin myös siihen, että pitäisi niin löytää se kohta, että milloin ihminen on niillä rajoilla, että se olisi ehkä just valmis menemään jonkun raja yli ja oppia jotain uutta. Niin niiden kohtien tunnistaminen on niin tosi hedelmällistä, että ketä kannattaa puskea mihinkin suuntaan ja milloin, koska sitten se taas niin kertautuu se hänen innostus siinä kohtaa. Ja sitten ihmiset myös, niin kuin, jos niillä annetaan hyviä mahdollisuuksia just niin kuin tämmöisissä tiloissakin, että niin kuin miten toiselle on helppo jakaa, koska myöskin niin kuin ihminen innostaa paljon helpommin toista ihmistä, kun vaikka me nyt kaikki katsotaan YouTube-videoja ja kaikkea mahdollista, niin kyllä se ihan niin kuin eri tavalla se motivaatio tulee siitä, kun sä näet toisen silmistä, että sitä kiinnostaa verrattuna siihen, että sä vaan jossain yksin luet. Niin ja into tarttuu, sehän on ihan selkeästi. Ja tämä on hauska, kun mä tavallaan kuitenkin niin tunnistan tuon samaa piirren lapsen. Mulla on 2 poikaa ja niistä näkee, kun se on se sienivaihe, kun rupeaa imemään tietoa. Tai ne innosti jostain asiaa, sitten tiedät, että nyt mennään taas. Niin kuin, että luetaan kaikki siihen liittyvät asiat ja jotain YouTube-videoja kaveritten kanssa puhutaan ja tietää, mistä aiheesta se puhuu, kun se näkee. Mutta sitten taas niin kuin työelämässä jotenkin on unohdettu se sama asia. Että sitten vielä ei ole enää niin kuin samantyyppistä ymmärrystä siitä, että okei, toi kaveri nyt lähti toi reaktio vetämään, niin miksi mä oon työntää sille nyt sitä harjoituskeikkaa sisään ja aloita kirjoja nenää eteen ja puhutaan niistä asioista, mitä kiinnostaa. Se on varmaan semmoinen, mikä toimii niin kuin, tosi niin kuin luontevasti kuitenkin ihmiselle. Joo. Miten oletteko te nähneet jotain niin kuin toimivia tapoja? Mä itse niin kuin alusta ehkä sen verran, että muistan joskus oli esimerkiksi yhdessä tiimissä, niin meillä oli retrot, mutta sitten sen lisäksi meillä oli myös semmoinen, että kun tarpeeksi alkoi ottaa päähän erinäiset ongelmat siinä kokonaisprosessissa, niin sitten vihellettiin pilliin ja pidettiin semmoinen niin kuin ad hoc tavalla tapaaminen, että nyt selvitetään nämä. Mutta mikä teidän lähestymiskulma tavallaan tuohon on, että jos on isoja tavallaan muutoksia, millä muokataan sitä meidän tapaa tehdä, niin miten sitten taas pidetään, niin kuin, että jatkuvasti tavallaan se kehittyisi? Että minkälaisia eri lähestymistapoja teillä tulee mieleen? Itseltä on ainakin suoraan se, että kun on tosi monta tapaa yrittänyt aikanaan ajaa asiantuntijayritykseen niin kuin omassa yrityksessä, niin kuin, että milloin on ihan omakin steikki ollut kiinni, ja sitten asiakkaiden yrityksessä, niin tärkeintä on se muutos ja se, että se niin kuin ei kuvitella siihen, että sama juttu toimii esimerkiksi 4 vuoden päästä. Että ihmiset niin kuin kyllästyy, että se ei ole samaa ruokaakaan niin kuin ihan niin kuin määränsä enempää samassa formaatissa. Niin kuin, että joka maanantai vedetään pizzaa, no onko pakko? niin kuin, että, no okei, no pizza ehkä vielä menisi, mutta jos on jotain hernekeittoa, niin se on niin kuin, jos liian usein vetää samaa, niin kyllä ihmiset niin kuin tylsistyy ja se menee niin kuin automaatille liikaa. Että täytyy olla jotain semmoisia niin kuin prosessin rakennettuja tai asenteeseen rakennettuja sellaisia asioita, millä sitä saa vähän niin kuin ravisteltua. Että se ei ikinä voi, niin kuin, se ei vaan toimi kauhean pitkään se sama asia. Että oli sitten vaikka niin kuin frameworkin vaihtoa tai käytännön vaihtoa tai mitä ikinä se onkaan. Niin, se ettei vedä aina samalla tavalla vaikka retroa, että no mikä meni hyvin ja mikä meni huonosti ja se mitä on se, mikä rupeaa tylsyttämään ja sitten käytetään samalla tavalla, tehdään sitä samaa asiaa. Niin sitten se niin kuin häviää vähän sitten terää siinä hommassa. Mä en tiedä, mikä sun kokemus on. No ihan olisin just tuosta samasta sanonut, että onneksi retroonkin löytyy niin kuin tosi paljon erilaisia formaatteja, miten sitä voi vaihdella, mutta myös tosi isossa osassahan niin kuin ihan koko ajan sekä siellä retrossa, mutta koko projekti ajaa se, että niin kuin se, joka sitä vetää, on se sitten henkinen vetäjä tai joku, joka on ihan oikeasti siihen määrätty, niin pitäisi vaan pystyä kannustaa siihen, että pitää aina uskaltaa sanoa ja tuoda ilmi, koska se on myös kaikkein huonoin tilanne, että jos siellä retrossa tulee tavallaan yllätyksiä, että on vaan kerätty jonnekin purkkiin jotain niin kuin ongelmia ja sitten niitä ei ole sanottu ääneen, niin tavallaan siitä jää niin kuin kaikkein surkein maku suuhun. Että olisiko voinut vaikka vähän niin kuin aikaisemmin kertoa tästä, että meillä olisi kaikilla ollut paljon kivampaa. Ei mulla tämä lista täällä. Niin. List of complaints. Niin se on niin kuin huono tilanne. Samalla tulee vähän mieleen tästä, kun kommunikoinnista puhutaan, niin ylipäätään niin viestintä ja kommunikointi, niin se on varmaan aika tärkeässä roolissa, jos mietitään, että kehitetään tapaa tehdä yhteistyötä keskenämme ja kaikkea prosesseja ja tämmöistä, niin mitä teillä
muistoja tai kokemuksia tai ajatuksia sen ympäriltä ehkä, että niin kuin, millaisessa roolissa tuommoinen niin kuin kommunikaatio ja viestintä, tuleeko jotain hyviä käytäntöjä tai muuta mieleen? No sen verran hyviä käytäntöjä, että näin ei kannata tehdä, mikä oli ensimmäisen johtamiskokemukseni omassa yrityksessäni, oli se, että totesin nätisti vielä Skype-aikaan, että jos ei homma mieltä, niin voi lähteä toiseen firmaan. Se ei ollut kauhean ehkä niin kuin rakentavasti ratkaistu ja sen jälkeen on vähän pehmeämmäksi kommunikaatiossa, mutta viesti voi olla edelleen toki sama, mutta se on ainakin vähän niin kuin pohjistettu eri tavalla ja eri kanavissa. Että kyllä se viestintä ja kommunikaatio on ihan hirvittävän tärkeää. Ja siis kun se on parhaimmillaan, se on henkilökohtaista ihmisen kohtaamista, mutta sitten siihen liittyy myöskin työkalut ja prosessit ja missä puhutaan ja minkä tyyppisiä asioita puhutaan. Ja esimerkiksi just se, että jos on ihmisten toiminta on erilaista, ihmisten persoonat on erilaisia, niin sitten osa tykkää siitä, että ne puhuu kasvotusta hirveästi ja osa tykkää, että ne puhuu niin kuin järjestelmissä vähän niin kuin anonyymimmalla tavalla, ettei välttämättä ihan naama siinä mukana koko ajan. Niin sitten sen kanssa tasapaino voi olla tosi niin kuin herkkää hommaa, että kuka tykkää mistäkin tavasta kommunikoida. Ja viestintähän on semmoinen asia, että mä en tiedä, oletteko ikinä saanut palautetta omasta viestinnästäni, mutta sitähän voisi aina tehdä lisää ja paremmin. Ei ole semmoista vaihetta elämässä, etteikö sitä tulisi ihan samanlainen, että voisi viestiä paremmin ja enemmän. Se tulee aina. Ja tämä on semmoinen, mitä mä myöskin johtajille ja omistajille aina kerron, kun ne tekee ensimmäisen kerran työntekijäkyselyn, että siellä sen tulee tämä kohta ja se tulee aina ihan sama, mitä teet. Että kannattaa muistaa se, että se on jatkuva prosessi. Mutta joo. Joo, ehdottomasti just sitä samaa, että niin kuin aina sitä pitäisi vaan muistaa tehdä enemmän. Ja sitten, no jos jotain niin kuin sellainen helppoa, mitä itse olen yrittänyt, niin koittanut muistaa just sitä, että se ei ole kenellekään kiinnostavaa. Että jos mä aina niin kuin yritän tavallaan sitä samaa viestiä uudestaan ja uudestaan, että sitä pitäisi myös jaksaa kehittää sitä omaa viestiä, yrittää just nimenomaan miettiä noita, että erilaiset ihmiset tavallaan kuulee ja tarttuu erilaisiin asioihin. Että vaikka mulle se viesti on sama ja mulle se on varmaan aika tylsääkin jo, niin sit mun pitää vaan silti jaksaa miettiä erilaisia keinoja sitä samaa asiaa tuutetaan uudestaan ja uudestaan olettaen, että ikään kuin, ne on eri korvat, jotka tällä kertaa sen kuulee. Joo, ja sitten ikinä tiedät, missä kohtaa niin sanottu ostoikkuna on sillä viestille auki, koska se voi olla jossain kohtaa, että kun tulee ehkä vähän niin kuin näpeille asiakkaalta tai muuta, niin sitten on semmoinen niin kuin sopiva aikaikkuna, että nyt se ehkä palautu menee perille, niin sen takia sitä viestiä joudutaan toistamaan niin pitkään, niin kauan, että se jossain kohtaa se uppoo paremmin ihan vaan sen ajan takia pelkästään. Joo, ja ehkä itse mietin vielä niin omien kokemuksen pohjalta, niin tietenkin se, kun osallistaa ihmisiä, niin sehän on yksi tapa tavallaan niin kuin viestiä ja kommunikoida, koska he on mukana siihen ja näkee, mitä tapahtuu. Tietenkin, jos on tosi iso firma, puhutaan niin kuin sadoista tai tuhansista työntekijöistä, niin ei kaikki ole mukana enää niissä sit välttämättä tai todennäköisesti. Mutta sitten tavallaan se, että, niinku, että jos on tuommoisia toimenpiteitä, missä pyritään niinku parantaa sitä tapaa tehdä työtä yhdessä, niin ehkä itse olen vähän miettinyt ja vähän kokeillut taistella kanssa se, että niissä on monesti vähän, että voi olla niinku liian semmoista tavalla täydellistä se, niinku se viestintä, että ainoastaan niitä valmistuneita lopputuloksia kommunikoidaan, mutta se voi aiheuttaa, että siinä on niinku hyvin pitkiä viiveitä tai sitten ne on hyvin epämääräisiä ne tavallaan kommunikoinnit, niin mäkin olen jonkun verran nyt koittanut. Myönnettäkö, että se ajan raapiminen on yksi, mutta semmoisia, että ottaa vaan niinku semmoisia otoksia, mä oon puhunut niinku week notes tavallaan niinku nimellä niistä, että siellä on vaan niinku jotain screenshotteja matkan varrelta asioista, mitä on tehty ja vastaavan tyyppisesti ihan semmoinen voisi jostain, jos joku haluaisi kommunikoida, miten jossain projektissa menee. Et se on semmoinen vaan niinku, vähän niin kuin otos viikon aikana. Siellä voi olla hyvin niinku keskeerästäkin jotain. Että täällä tätä sovellus näyttää ja tässä on joku keskeeräinen wireframe, mitä me ollaan nyt työstämässä tässä kohtaa. Mutta vähän sama niinku mentaliteetti itsekin mä oon tuossa niinku viestimisen osalta, että usein mutta sitten, että se olisi semmoista keskeneräistä, että koska muuten, jos sä odotat siihen, että nyt meillä on tämä valmis joku prosessi 2.0 täällä, niin sit se menee jonnekin tosi kauas. Tai sitten sä oot aina vaan, että no nyt pidettiin pari paltsua ja tää on vieläkin kesken. Niin ja onko se valmis siis silloin? Niin, no ei sitten, eihän joku prosessi ole koskaan valmis. Niin ja siis erityisesti, että jos ei kukaan nähnyt sitä, niin sitten sä saat sen palautteen silloin. Ja jos nyt niinku yhtään on vaan niin kuin aikaa, niin sittenhän sitä aletaan vasta siinä kohtaa sit muokkaamaan niiden palautteiden mukaiseksi, koska todennäköisesti siellä on aika hyvin nostoisia palautteissa. Ja tuossa vielä semmoinen, että osallistaminen on mun lempi-inhokkisana, koska mä huomaan, että yritykset käyttää sitä niin pääsääntöisesti tosi väärin.
silleen, että se on niin kuin checkboxi, mikä merkataan, niin kuin, että siihen annetaan ihminen kommunikoitavaksi esimerkiksi joku asia, mutta ei oteta niin kuin noterata sitä mitenkään, eikä se ole mitään todellista niin kuin mahdollista vaikuttaa siihen niin kuin lopputulokseen, niin mitä osallistamista se on. Se on vain niin kuin tungetaan sun naamasta, niin keskeräinen juttu, ja sun pitää nyt vaan niin kuin osallistua tähän, mutta se on mitään vaikutusmahdollisuutta, niin ei se vaan toimi. Niin se on taas sellainen resurssi, Niin, se on kyllä, ihminen, joka kyllä. katsoi tämän ja nyt voi niin. hyväksyä. Tällä kertaa resurssi on vaan silmä, niin. Että sä katot sitä, se riittää. Hei, mulla jäi vielä mieleen siitä sun Skypein kautta heittämästä, että voitte etsiä uuden työnantajan, jos ette noudata, mutta mikä oli se seuraava iteraatio tuosta lähestymistavasta, kun mulla oli täällä yhtenä niinku kohtana vähän tämmöinen niinku vapaaehtoisuus versus tehkää näin, kun sit se on siis nykyään on mun mielestä tosi paljon semmoista, että täytyy olla psykologisesti turvallista, täytyy olla vapaaehtoista, että aina voi sanoa, että tämä ei ole mun kuppiteetäni tai ei, mä en nyt halua tehdä tätä, mutta sitten tavallaan taas niin kuin pitkälle se toimii, jos oikeasti halutaan niin kuin kans kehittyä koko ajan ja muokata meidän yhteisiä tapoja tehdä juttuja, niin miten teille eteni siitä Skype-kommentista? Okei, tuossa on kaksi eri juttua, mutta tämä mun esimerkki, niin se on helppo niin katsoa siitä näkökulmasta. Se kehittyi vähän paremmaksi, mutta virhe oli tapahtunut aikaisemmin ja se ei ollut suinkaan, mitä se ihminen oli tehnyt, vaan se virhe oli se, että mä olin palkannut sellaisen ihmisen, mikä ei sopunut yritykseen. Että se oli niin kuin mun oma kämmi siinä mielessä ja sen jälkeen se, mitä se meni eteenpäin, oli se, että sitten mä mietin vähän tarkemmin, minkä tyyppisiä niin kuin osaamista me halutaan, minkä tyyppisiä ihmisiä täällä niin kuin oikeasti viihtyy. Ja sen tyyppiset ongelmat niin kuin hävisi, että sitä ei tarvinnut enää sitten niin kuin tavallaan mennä tämän tyyppiseen keskusteluun ainakaan julkisella Skype-kanavalla, että se oli vähän silleen, vähän tulee gringe-olo siitä, mutta joo, mikäs mä jäinkään? Mihin se puhutti alun perin? Niin, vapaaehtoisuudesta joo. Mihin se vähän niin kuin rajaa vedetään, että yes. Kuitenkin. Siihen liittyen se oli niin kuin hyvä oivallus itselle, koska siinä on niin kuin perustavanlaatuinen ristiriita tavallaan siinä, kun niin kuin siinähän tavallaan vaihdetaan transaktiona niin kuin palvelua. Yrittäjä ostaa, niitä omistaja ostaa niin kuin aikaa toiselta ja siitä saa rahaa toinen taas vastineeksi. Niin siinä on tietty asiat, mitkä pitää tapahtua sen sisällä, mutta sitten sen päällä tapahtuvat asiat, niin ne on niitä vapaaehtoisia juttuja, miten niin kuin toista kohdellaan, miten käyttäydytään, tämän tyyppisiä asioita. Et tiettyyn levelin asti on ihan ok todeta, että no mä en halua tehdä tätä näin. Mutta sitten jos sanotaan sitä huomaa, että no ymmärrän kyllä, mutta tämä nyt pitää tehdä, koska yritys tarvitsee tämän, että meillä on kaikilla palkkaa ja näin edespäin. Niin kyllä siinä kohtaa täytyisi vähän niin kuin kyetä joustamaan niin sanotusti. Mutta sitten jos miettii esimerkiksi niin kuin syvemmälle, kun mennään asiantuntijatyöhön, niin määränsä enempää tuota korttia ei voi käyttää. Koska se siis miten se syvätyön määrä ja tavallaan sen flow-tilan menemistä, niin eihän kukaan mene flow-tilaan pakotettuna. Niin kuin, että se ei tule tapahtumaan. Että meninpä flow-tilaan tässä näin, koska se on palkka, minkä takia mä olen täällä näin. Niin ei se vaan niin kuin tule toimii. Ja se täytyy olla vapaaehtoisuus, ja se vapaaehtoisuus tulee vaan niin kuin siitä, että on jaettu yhteisymmärrys jostain, ja jaettu tahtotila, ja mistä puhuttiin alussa just siitä, että mikä on niin kuin se tavoite sillä niin kuin yrityksellä. Se tulee sieltä. Sitten kun se on jaettu, niin on paljon helpompi löytää niin kuin tavallaan semmoisia yhteisiä asioita, mitkä vaikka se viime kädessä olisikin niin kuin transaktio, missä niin kuin vaihdetaan niin kuin rahat aikaan, niin siitä huolimatta se on kuitenkin niin kuin molemmille niin kuin yhteinen ja järkevä asia, minkä ympärillä pyörii. Toinen ehkä, niin kuin miten sitä niin kuin itse lähestyy. Joo. Ja mä jatkaisin tuosta ehkä siinä mielessä just, että paljon puhutaan siitä, että nuorille ihmisille merkityksellisyys töissä on tosi tärkeää, niin että sen niin kuin rahan lisäksi kaivataan sitä merkityksellisyyttä. Ja eihän se synny se merkityksellisyys, jos se ei ole määritelty sitä, että mitä täällä niin kuin tehdään ja miksi. Ja mitä se, mitä mä teen, niin miten se niin kuin auttaa tätä. Että ei se semmoinen niin kuin rajaton vapaus tehdä mitä vaan, eihän se johda oikeasti mihinkään. Se on se myös vähän niin kuin sanoit aikaisemmin lasten kasvatuksesta, niin sehän on just sitä, että rajat on rakkautta ja että niin kuin töissä on tavallaan, sen firman tarkoitus on tehdä jotain, siellä töissä on tarkoitus tehdä jotain ja ei se voi mennä niin, että kaikkea voi vaan sanoa, että ei ja olla 2-vuotias, että mua ei nyt kiinnosta tämä, vaan ennemminkin sit niin kuin sen yrityksen tehtävä on niin kuin luoda sitä kulttuuria ja sitä yhteisöä, että siellä on hyvä olla ja sieltä syntyy se imu tehdä niitä juttuja yhdessä, että ne ihmiset niin kuin toisiaan energisoi ja innostaa ja niin kuin sitä kautta syntyy se, että miksi tätä on kiva tehdä, mutta silti se on tosi tarkastikin määritelty, että mitä täällä itse asiassa tehdään ja miksi ja millä tavoilla. Kyllä. Joo. Ja kyllä niin kuin loppujen lopuksi ihmiset haluaa myös kehittyä, eikä kukaan tykkää siitä, että, niin kuin, että mitäs mä nyt tässä seuraavana tekitin. Että ei niin kuin yrittää kysyä vaikka, että mitä mä voisin seuraavaksi opiskella, niin ei kukaan tiedä. Että tee sitä, mitä sä, niin kuin, että ei sellaista tavallaan kukaan kestä.
Ettei, niin kuin, että ihminen ei myöskään kestä absoluuttisesti sitä, että on niin kuin, tosi epäselvä olotila, vaan siitähän tulee paha olo, jos et sä tiedä, mitä sinulta odotetaan. Niin. Joo, itsekin, jotenkin mä oon itse niin kuin ajatellut, että jos mä mietin niin kuin meidänkin käytäntöjä, niin kyllä se niin kuin viime kädessä, niin kuin, että on vaikka tavoite, että se mitä me toimitetaan asiakkaalle ja erityisesti kun viedään se niin kuin sitten vaikka sovelluskauppaa tai tuotantoa, niin sen täytyy olla toimivaa. Ja se, että jos siellä sitten niin kuin lopputuloksena on, että sinne sipataan vaan jotain katsomatta, niin silloin niin kuin rikotaan semmoisia perustavanlaatuisia arvoja. Ja noi on niin kuin tavallaan, että se, että miten se sitten, niin kuin, että jos siellä on niin kuin hiukan erilaisia käytäntöjä, mutta että jos se lopputulos on se, että sinne menee semmoista tavaraa, mitä sinne ei saisi mennä, niin sitten siinä on niin kuin, mun mielestä se on vaan niin kuin, että ehkä tavoitteista kun puhuttiin, niin noi on just semmoiset, että jotenkin pitäisi niin kuin tiiminä saada, että mitkä on ne tavallaan ne meidän arvot ja sitten se, että jokainen niin kuin elää sen mukaan, että ne toteutuu kanssa. Et meillä on varsinkin, niin kuin joku, ollaan monesti just puhuttu, niin kuin, että joku välinpitämättömyys on semmoinen, että siinä niin kuin mennään tosi niin kuin tiukkoihin keskusteluihin, että jos joku on välinpitämätön niin kuin tuotetta kohtaan, joku tyyli, että mä shippaan tuosta perjantaina tai mikä ikinä päivä ja sieltä tulee vaikka joku ongelma ja ei kiinnosta, että mä katon sitten joskus, kun katon. Että niin semmoinen, että jos hiukankin tulee semmoinen fiilis, että on nyt välinpitämätön tuotekohtaan, niin se on ehkä semmoinen just, ja me halutaan semmoisia ihmisiä, ketkä ei ole välinpitämättömiä, vaan ne niin kuin katsoo sen perään ja jotenkin ehkä noissa on just aina välillä niin kuin itsekin on tommonen vanha välillä semmoiset niin vanhan projarin toi ajatukset nousee, että tekisi vaan mieleen, no perkele, tee nyt se. Mutta sitten tavallaan niin se ei vaan tietyllä tapaa ole niin se linja. Että jotenkin se pitäisi kiertää ehkä sillä just, että meillä on tietyt arvot, meillä on tietyt tavoitteet ja näiden niin täytyy toteutua. Ja nämä on semmoiset, niin näistä me pidetään kiinni. Että sä voit vähän joustaa muuten, mutta... Ja toi, mitä sä kuvasit tosi hyvin, se omistajuus. Siis sehän niin tavallaan positiivisen kautta haluaa miettiä on just se, että joku kahvessa, mikä prosessissa on mukana, niin jokainen tavallaan on tietyllä tavalla oikeus vähän niin kuin vetää narusta, että hei, nyt ei todellakaan mene julki, että tässä on niin edelleenkin niin ongelmia. Ja tämä on itse taas niin vähän pikkasen meidän liinin puolella taas. Ja siellähän taas ne klassinen, niin kuin, että kun siellä liukuhinna kulkee, niin siellä kiskataan köydestä, niin koko liukuhinnan niin katkee, että miksi tämä on defekti ja mennään taaksepäin sinne prosessiin, että seeron kerran tuu vastaan. Tuossa vähän samantyyppistä kuitenkin, että se on aika kriittistä. Että se ei ole vaan niin kuin, että ole vaan töissä täällä ja paina nappia perjantaina tuotantoon ja kotiin nukkumaan, niin se ei ole oikein. Joo, että joo, ei myöskään niin kuin, että tehdään viikonloppuhommia, mutta sitten just se välittäminen ja niin kuin sanoit, niin se että oikeasti puututaan silloin, kun pitää puuttua. Tuo on muuten uskotaan hankala piirre saada kiinni ihmistä, sitä ei pysty muuttamaan kovin helposti, just ton tyyppinen. Jos sä kerrot toisaalta, mitä omistajuus tarkoittaa, niin et sä voit selittää sitä 10 kertaa, mutta se edelleenkään mene läpi, vaikka esimerkkien kauttakin yrittäisi ajaa. Että on ehkä enemmän kriittistä just niin kuin rekryprosessin vaiheessa kuin enemmän sitten enää projektarointivaiheessa. Mulla oli yksi juttu, mikä tuossa oli vielä, oli tavallaan tuommoinen niin kuin isot linjas vs. yksityiskohdat, että kun mietitään niin kuin tavallaan sitä prosessien kehitystä ja miten tehdään yhteistyötä, niin varmaan siinä jonkinnäköisenä tavoitteena on, että on tietynlaiset niin kuin isot linjat, mutta sitten on myös sitä niin kuin joustovaraa siellä improvisoida ja miettiä niin kuin tiimeissä niin kuin yksityiskohtia. Miten ylipäätään, tai oikeastaan aina kun mennään niin kuin jotenkin prosesseissa tosi yksityiskohtiin, niin tuntuu, että se on semmoista, että se on ensi viikolla jo vanhentunutta tietoa. Miten te näette tämän tavallaan tämän isot linjat vs. yksityiskohdat, että niin kuin mihin asti kannattaa niin kuin miettiä ylipäätään niitä meidän niin kuin tekemisen tapoja? Mä näkin tuossa ehkä semmoisen olennaisen pointin, että asiantuntijatyössä se on se kriittisin syy, minkä tekee asiantuntijoille se palkata johonkin hommaan, niin just se kykenee improvisoimaan sen tietyn boksin sisällä. Ei sillä muuten ole mitään niin kuin käyttöä koko ihmisellä käytännössä. Että sitten se voisi niin kuin automatisoida sen prosessin, jos se on aina samanlainen. Että asiantuntijatyö on nimenomaan improvisaatio, mutta se on tietyn rajoissa, että se ei ole liian iso niin kuin slotti, että tee mitä haluat edelleenkään, vaan se on just sen tietyn kapein niin kuin segmentin sisällä. Se on niin kuin se ehkä se olennaisen kriteeri itselle tuossa. Joo. Joo, ja tavallaan siis, että tämmöisessä työssä niin sit
mennään siihen kysymykseen, että niin kuin milloin just tuotetaan sitä asiakkaallista arvoa, että ei tämä voi niin kuin taiteilijaksi ruveta, että ei voi silleen vaan niin kuin luovana, vaikka se nimenomaan on se ero ehkä siinä, että niin kuin mitä nyt vaikka jollain tekoälyllä päästään niin kuin kehittämisessä siihen pisteeseen, että kaiken manuaalisen voi periaatteessa, kaiken minkä voi määrittää ennakkoon, niin voisi periaatteessa automatisoida, että ihminen olisi vaan se luova, mutta niin kuin, että eihän sekään niin kuin toimi, että siinä täytyy olla aina sit se tavoite, että mitä tässä niin kuin lähdetään tekemään. Ja jos miettii sitä, niin kuin, että sit myös pitää valita siinä prosessikuvauksessa, että mikä sen niin kuin tarkoitus taas kerran on. Että vaikka meilläkin on jonkun verran niin kuin semmoisia nuoriakin tekijöitä, että sit voi olla tärkeätäkin, että se itse asiassa kuvataan välillä aika tarkkaa ja siellä on niin kuin ohjeita, ettei näin, koska sen on niin kuin tarkoitus opettaa, että miten se voi tehdä. Mutta sitten taas niin kuin siitä ehkä pitää olla myös sellainen yleisymmärrys, että kunhan se menee tähän suuntaan, niin se niinku riittää, että siellä on niitä tavallaan milestoneja, että tällaista on tarkoitus saada aikaiseksi. Ja jos sä oot jo niin taitava, että sä osaat niinku luovasti ratkaista tämän, niin anna mennä. Mutta jos sä koet, että sä tarvitset tähän jotain tukea ja apua, niin sä saat sitä täältä ja me tarjotaan sitä sulle. Joo, toi on myös hyvä pointti, toi niinku senioriteetti, juniori, että se on ihan helposti tavallaan niin katsoo sen oman perspektiivin kautta, missä on pidempi kokemus ja just se toinen kanssa, jos on pitkää firmasta tai vähemmän aikaa, niin se just, että niin kuin, mikä on se oma kulma, mistä katsoo. Kun sähköposti pohjat esimerkiksi, niin kun on muista tosi hyvä, on helposti niin nähdessä automatisoitavissa, mutta sitten se, mitä sä et voi automatisoida, on se, mitä sä kohtaat ihmisen siellä palaverissa. Ja se on ihan sama, mitä sä kirjoitat siihen ohjeeseen, niin ei se niin kuin auta aina, joku ihminen löytää tavan niin kuin kämmätä se, jos se haluaa sen tai ei vaan osaa. Niin kuin, että se on niin kuin just kriittistä, että minkä pystyy niin kuin dokumentoimaan ja kuvaamaan ja automatisoimaan. Niin se kannattaa tehdä, mutta sitten pitää olla tosi tarkka tavallinen asia, mitä ei voi. Ja se on tavallaan se secret sauce koko hommassa, minkä takia niin kuin yritykset on tietynlaisia. Niin. Joo. Ja just miten itse vaikka just kyseistä ongelmaa lähtisi ratkaisemaan, niin voihan sen semmoisen ihan uudelle kokemattomalla, sen voi sen lista antaa ennakkoon, jotta hän ymmärtää, että millainen se on. Mutta sittenhän sinne täytyy tulla paikan päälle ja katsoa, miten kokeneempi se vetää ja sitten pikkuhiljaa niin itse kokemuksen kartoittaa. Mutta ei se voi olla, että ota 5 minuuttia alkuun small talkia. Joo, ei voi olla. Mutta sitten toisaalta myös se on tosi hyödyllistä, että kun sulla on siellä vaikka devaaja, joka ei ole koskaan ennen ollut, niin itse asiassa se on hänelle ihan super paljon miellyttävämpi tilaisuus, jos hän sitten mitä siellä tapahtuu sen sijaan, että sinne tulee vähän niin kuin hoomoilaisena, että enpäs tiennytkään mitään. Ja sitten jos se vielä näkyy asiakkaalle, niin se ei myöskään ole kauhean siistiä. Ollut tosi kiva keskustelu ja mielenkiintoista päästä teidän kanssa juttelemaan just aiheen tiimoilta. Sanotaan silleen, että maailma ei ole valmis vielä. Ja yritysten, ylipäätään niin kuin ihmisten saaminen tekemään niin kuin yhdessä kohti isoa päämäärää asioita järkevästi. Se on vain julmetun vaikeat loppupeleissä. Vaikka se tavallaan on tiettyjä hetkiä, kun tuntuu, että he osaa sen, niin kyllä niitä vaan sitten on toisia, kun tekisi mieli lyödä ovi kiinni ja lähteä kotiin. Että ehkä siinä on semmoinen loppukiteytys. Kiitoksia, hei. Kiitos. Kiitos.